Nyt mä ajattelin tehdä vähän terveellistä ruokaa, kun joidenkin mielestä se on hirveän vaikeaa. Ja mä ajattelin näyttää, että se ei ole kovin vaikeaa. Ekana laitetaan levy päälle, koska ton pannun kuumeneminen kestää jonkin aikaa. Ja sitten ei kannata käyttää mitään kasvirasva-saisseja paistamiseen, koska ne tyydyttymättömät rasvahapot tyydyttyy siinä ties miksi myrkyiksi lämmön ja hapen vaikutuksesta. Eli kunnon voita kannattaa käyttää. Pistää se tohon sulelemaan hetkeksi. Sillä aikaa voidaan pilkkoa näitä rehun könttejä tästä vähän pienemmäksi. Veitsi. Tästä vaikka punakaalta, kun sitä nyt sattui olemaan jääkaapissa. Vähän noita ulompia kuoria voisi pois, kun näyttää vähän rumalta. Vaikka tämän verran. Noin. Sitten vähän varsakaalta. Pitääköhän sitä pestä? Pestään nyt vähän. Sipulia, se on myös halpaa ja terveellistä. Sipulin kuoriminen on aina vähän vaihtelevaa. Ja sipuliakin vähän pienemmäksi. Kaalta en ajatellut varmaan lämmittää yhtään, tai siis tuolta punakaalta en lämmitä. Varmaan nämä sipulit ja parsakaalit heitän ihan hetkeksi tuohon pannulle. Täällä voi alkaa pikkusen jo sulaa. Eli nyt voidaan tehdä se pihvi, ja pihvi tehdään helpoten näin, että otetaan vaikka 200 grammaa jauhelihaa miestä kohti. Tehdään siitä pihvi. Mitään hölmöjä lisäaineita ei kannata käyttää. Tästä tulee varsin koossa pysyvää ihan tälläkin tavalla, kun vaan painelee sitä vähän tiiviimmäksi, että jos suoraan paketista vaan lyö pannulle, niin sitten se on vähän höttöä, mutta näin se toimii ihan hyvin. Ja, no, tässä odotellessa nyt ei ole oikein mitään tekemistä, mutta lyödään nyt vaikka kaalit tähän lautaselle jo valmiiksi. Noin. Laittaa riittävästi voita, niin valurautapannunkaan ei tarvitse ollenkaan mitään. Pihviä riittävästi maistunut. Tää on naudanlihaa, niin ei tätä saa niin ottaa ihan kypsäksi ja sitten vetääkään sisältöä. Kurkuma on hyvää. No. Voidaan syödä ja ties miltä. Vähän paprikaa. Laitetaan valkopippuria, koska mustapippuri on lopussa. Suolaa. Käytetään vaikka tämmöstä
puhdistamatonta merisuolaa. Se on hieno juttu. Ja eikä siellä paljon muuta. Nyt voidaan tässä vaiheessa varmaan lyödä nämä rehut hetkeksi tänne. Ilmastaan tässä vähän vielä valkosomejuustoa tuohon makuaineeksi tuohon pihlin päälle. Kiertellään vähän näitä rehoja tässä. Näyttää tätä. Vaikuttaa ihan nopealta ennen lyömään.